No niin, EB, mitä sanot väitteestä, että pimeys on valon puutetta? No kun syntyy uudelleen, saa uuden sydämen, uuden elämän ja uuden mielen. Sinut on täysin ristiin naulittu. Olet elävä uhri, mikä tarkoittaa, että vanha on kokonaan poissa ja elät elämää ainoassa todellisessa elävässä Jumalassa, joka on totuus, elämä ja valo, Jumala itse, elävä sana. Joten kun alat toimia hänen mielellään ja sydämellään, on mahdotonta saada vääristyneitä, pahoja ajatuksia Jumalan mielestä. Se on mahdotonta, koska Jumalan mieli ei voisi koskaan ajatella sellaisia asioita. Se on mahdotonta. Joten kun paha harha ilmenee, ihmiset kutsuvat niitä ajatuksiksi tai kieroutunut halu satuttaa jotakuta. Uudesti syntyneelle ne eivät ole osa meitä. Ne eivät ole edes mielessämme, koska meillä on Kristuksen mieli. Meillä on Jumalan sydän. Ne ovat siis leijuvia harhaluuloja, häiriötekijöitä, jotka yrittävät suistaa ja irrottaa meidät voitosta ja totuudesta rakkaudessa, koska rakkaus ei ajattele pahaa, emmekä mekään. Ne eivät ole todellisia, aivan kuten pimeyttäkään ei ole olemassa. Se on valon poissaoloa, ja kun valo tulee sisään, pimeyttä ei ole olemassa. Se pakenee, koska sitä ei koskaan ollutkaan. Uudesti syntyneen on mahdotonta ajatella pahoja, ilkeitä ajatuksia, kun elää aidosti koko sydämestään Jumalan mielessä. Jumala ei ajattele pahaa, rakkaus ei ajattele pahaa, se on mahdotonta. Tarvitsemme päivittäisen ilmestyksen, joka muistuttaa sydäntämme, että meillä on Kristuksen mieli ja Jumalan sydän. Elämme rakkaudessa, koska noiden asioiden on mahdotonta olla Jumalan mielessä. Vanha elämä on täysin tuhoutunut. Se on totuus. Se on ristiinnaulittu ja meidät on herätetty rakkauden täydellisyydessä, valon itsensä, totuuden itsensä, eikä Jumalassa ole valhetta ja identiteettimme on Kristuksessa Jeesuksessa, joka on ainoa tosi, elävä Jumala, elävä sana. Meidän tulee päivittäin tarttua läheisyyteen Jumalan kanssa identiteetissämme Kristuksessa, siinä kuka hän on, tietäen, että olemme vain hänessä ja ainoastaan hänessä, katsoen vain häntä antamatta huomiota asioille, jotka leijuvat yläpuolella eivätkä edes ole olemassa, jotka tulevat voitetulta viholliselta. Hän on voitettu, koska jos pimeyttä ei ole, niin ei ole häntäkään eikä hänen taistelujaan ja harhojaan, sillä olemme jatkuvassa voitossa Kristuksessa Jeesuksessa. Siksi se on täytetty, se on voitettu, ei ole mitään selvitettävää, se on täytetty, kiitos paljon.